Kauhot kämmenen verran pimeyttä, siihen tottuu. Torni on kaadettu, ratsu juostu näännyksiin. Sytyttämättömät kynttilät leijuvat hohtain vastaan. Seison kynnyksellä, kuulen 2 kellon raksuttavan. Valoon pakotetut ruumiit haluavat puhua kanssani. Nauru vaeltaa seinillä, omaa aikaansa etsien. Lattian shakkiruudut kapenevat pianon koskettimiksi. Ja tanssit kaukaisen melodian kevyesti kuin baletissa. Metsä vajoaa ja varjot liikkuvat nopeasti.